Moikka, tässä minä toivon tämmöisiä Roblox-avatareja, niin ilmaiset avatarit on tämmöisiä. No, kaverit on. No, hieno avatar. Kamalaa. No, kommentoita tähän peliin, koska äiti ja isä on kommentoinut meidän videoihin, koska ne on kyllä ikinä. Mä en ole nähnyt, että äiti ja isi kommenttaa videoihin. Ja ne Roblox-kolikot ei ole hyviä, koska mä olen maksullinen mutta pelaamassa. Ja avatarit. Kaikki avatarit on hyviä. Nää tuli. Tämä kestääkin. Tää kuoli jo vasta. Niin epäreilua, että jaksaisin, että nämä kommentteihin klisata. No, jossain videossa on 50 kommenttia, niin kommentoikaa mun videoihin 100 kommenttia, että se on kivaa. Kommentoiminen. No, kommentoiminen on kiva, mutta äänekäs on paha, mutta ääneksiä ei pelätä. Äänekäs on kivaa, koska äänekäs on suomenkielinen, koska mitään ymmärryksiä ei ole tässä, koska minä on temppuillut joskus. Lopettaminen temppuilu, että niin tätä ei olla tehty. Mitä nyt mä en saanut, koska sekuntiin nämä munat. Okei. No. Mä haluan yrittää, että nukkuminen ei ole parasta. Ja sitten kautat on tämmösiä pahoja juttuja, että voitto ei ole kivaa. Täällä ei pystykään olemaan paljon pelaajia. Niin, ne mitkä on parhaita pelaajia, koska kaikki pitäisi olla muslileita, koska ne ei vaan ole. Mutta se ei haittaa, että pelaaminen ei ole mikään kamala. Niin, ehkä tämä on kiva peli. Pelaajat ja avatarit ja kaikki Roblox-sanat. Kutsukaverit myös. Että ehkä on kutsukavereita vaan. Koska kutsukavereita mä tykkään olla. Koska kaverit on kivoja. Roblox. No ne ei pelaa hyvinkään.
Mm, ehkä kamalinta lyöminen on ihan kivaa, ei oo. No, yrittäkää tekin tehdä. Heippa!